testataan vähän ekstra ranskalaisia. Tehdään makkaraperuna. Siinä ranskalaiset. Sitten vanha-ajan valkosipulikurkkua. Siinä. Sitten tarvitaan pari kananmunaa. Maistetaan ekstra juustoa. Sitten vielä uunilenkki. Yksi kappale joukkoon. Ja viimetteeksi sitten yksi iso sipali. Näillä mennään. Lähdetään kokkailemaan. No niin, ja sitten tähän me tarvitaan tietenkin Lötken pannu. Hieno kuva. Pakko esitellä aina. Wow. Hieno merkki. Lötke. Jenkkiläinen paluurautapannu. Lähdetään nyt kokkailemaan, että tuossa kuulutetaan sipulit ja makkarat paistetaan ja pari kananmunaa paistetaan siihen ja ranskalaiset tästä pistetään sitten airfryeriin. Ei mitään, lähdetään valmistamaan. Niin sitten tehdään vähän tuommoista tulista poppamiehen kastiketta joukkoon. No niin, tässä meillä on sitten airfryeri, millä me nyt nämä ranskalaiset valmistetaan tässä näin. Ekstra ranuja en ole ennen maistanut. Nyt nähdään, että maistetaanko edes enää. Elikkä täällä on kaikkea materiaalia täällä. Joukossa, mitä nyt ei tarvita, niin. Elikkä sinne menee meille annos ranuja. Elikkä mulla on tämmönen pullo hankittiin tosta, niin vähän suihkutetaan tonne. Koska nämä ranut kumminkin tarvii aina öljyä, vai onkin sitten toi airfryeri, niin tulee paljon parempi. Elikkä 180 ja sitten tuohon pistetään 25 minuuttia. Siitä lähti rannut valmistumaan. Elikkä nyt lähdetään sitten sipulia kuulottamaan ja pannu lämpeämään. Siihenkin vähän suihkutetaan öljyä. No niin, pannu alkaa siinä hiukan lämpeämään, niin tosta vähän kunnon voita kans tonne pannulle. Tarvitaan kumminkin tohon sipulin. Tähän pitää kumminkin tuohon sipulin kuulottamiseen. Tää voi olla hiukan pieni nälkävarhoitus, että hiukan smetanaa tohon noin, tehdään siitä se tulinen soosi. Sipulit. Kyllä on silleen hieno tehdä tällä uudella kameralla kanssa. Mun mielestä tässä on ainakin todella hyvä kuvan laatu. Kuvan laatu on todella hyvä. Ja sitten tehdään toi tulinen soosi
silleen toinen, että se on kumminkin mielekästä syödä vielä. Mielekästä syödä vielä, että maku pysyy hyvänä. Välillä vähän sekoitellaan ranuja, vähän tavallinen suola jodioitua sinne. Tähän jauhelihamaustetta. Vähän tonne ranskalaisiin. Tulee hyvää. Sinne menee meidän lerssi. Noin. Sinne vähän paprikamaustetta. Noin. Jauhelihamaustetta. Cayennepipuri. Kyllä hyviä nää nötken pannut. Vähän homreen. Siellä on homreen. Siellä on tonne. Sopiva klentti. Vähän murhaskataa sitä tonne. Sitten smetana. Siinä 5 teelusikallista. Metanaa tonne ja noin ranut alkaa olemaan tuosta hyviä, niin alkaa vähän tulee väri näihin. Sit me vähän sekoitetaan tää meidän homejuusto tonne smetanan joukkoon. Sitten meidän poppamiehen Fire Demoni 11/10 extra hottia. Sitten
kun puhuttiin siitä, että niinku vähän hyvän miel maun rajoissa, ettei tehdä aivan liian tulista, niin 4, 5, 6, 7 tippaa. Sitten me pistetään nämä meidän ranut tonne airfryeriin. Sitten me tehdään tolleen, että me pistetään 30 minuuttia, että ne pysyy lämpimänä vaan. Tuossa on tuonne lämmitysominaisuus, että pysyy lämpimänä. Se lämmittää, pitää 30 minuuttia lämpimänä. Niin. Nythän me tehdään sitten silleen, että tässä on tämä meidän tulinen sörsseri, niin sekoitetaan toi hyvin tonne. Taas öljyä vähän tonne. Ja nyt meillä on jo levy kolmosella. Niin munat. Tuossa pannussa se vähän jo maustetta, että ei tarvita muuta tuohon noin. Kahva on todella kuuma jo. Pitää kumminkin vähän vielä kääntelemään. Hiukan tuolta alta. Hyvä käyttää vähän tämmöstä patalappua tossa. Tosiaan hei, pistäkää kanava tilaukseen, jos kiinnostaa katsoa näitä mun touhuja. Ruuan laittoa ja patikointia ja tämmöstä on tulossa. Mä oon pahin tommosta ostovideo, esittelyvideoitakin tehnyt tonne noin. Käykää kurkkaamassa. Siellä on ostettu vaikka mitä ja paketteja on tulossa vielä vähän lisää. Niin katsotaan ja esitellään myöhemmin niitä. Kananmuna on käänty. Tässähän ei sitten kauan yleensä pidetä. Katsotaan, millainen annos tuli. Aikamoinen annos tuli hei. Aikamoinen annos hei. Nyt tää on sit nämä valkosipulikurkut, vanha ajan valkosipulikurkkuja. Tuohon noin. Saattaa tulla muuten nälkä, kun kattelee tätä mun ruoan laitettua. Nyt tää on ollut jonkun aikaa tuolla jääkaapissa. Niin ei laiteta kaikkia. Niin sitten vähän ketchup.
Siinä. Kattokaa he. Kyllä on muuten annos. Luulis, et menee nälkä tällä. Oi. Kyllä on hyvä. Hyvä potku tuossa smetanassa ja... Sitten vähän ruokajuomana Megaforceen. Megaforceen toi BCAA Strawberry Lemoni Sugar Free. Maistetaan sitten vähän kananmunaa. Meni vähän kananmunaa liian kypsäksi, mutta on hyvä. On noin ekstrahan noin oi. Tiedätkö sä mikä unohtuu? Meillähän unohtui juusto. Siihen. Ihan vähän. Haastetaan tohon pinnalle. Vähän juustoa tohon. Voisi olla jotain parempaakin juustoa, mutta... Tuli nyt ostettu, kun oli halpa. Mitäs hei sanotte annoksesta? Itse kyllä ihan... 5/5. Muuten, mutta sanotaan, että 4/5. Neljä kautta viisi annetaan annokselle, kun halvat raaka-aineet. Saisi sen paremmankin makuiseksi. Smetana oli kyllä todella hyvä. Sopivasti tuota potkua siinä. Pitäis tuota poppamiehen tuota Fire Demonia kokeilla noitten nuudelien kanssa. Oi. Oi, kato. Sieltä hei. Jäänyt löysäksi keskeltä. Se on just sopiva kypsyys kananmunalle. Mitäköhän annoksella paino? Aika iso lautanen ja... Olisi pitänyt punnita.
On siinä ainakin kilo. Se verran tulista oli, että alkoi vähän nenävuota. Ajattelin vaikka 7 tippaa vaan. On kyllä. Tääkin on ihan hyvä, tää Megaforce, se BCAA. Noin muut Megaforcet ei ollut oikein hyvin mun mielestä. Tää on ihan hyvä makuinen. Kauheasti juokkaa noita. Enää. Oi vitsi, että on ihan täynnä. Ei kun jaksa enää. Kyllä sitä mies on mennyt pieneen jo. Ei jaksa enää tommosia. Joskus jakso tommosia 3 kiloa annoksia vetää. Vetää hyviä. Nykyisin on totuttanut vähän pienempää. Pienempää annosta. Annos kokoon, niin joskus olisi pystynyt hyvin tekemään noita haasteitakin. Annos koon mukaan. Toikin olisi totuttelisi tuohon vähän tulisempaa ruokaan, niin kokeilisi ottaa noita haasteita. Ja ajattelin muutenkin kokeilla sitä turhakin pippurin haastetta ainakin. Ja tuolla poppamiehellä voisi kokeilla niitä nuudeleita, pistäisi joku puolen desi tai jotain tämmöstä sitä joukkoa. Ja sama verran mitä siinä nuudelipussissa suunnilleen. Tai pistää tuplan tai 4-kertaisen. On siellä hieno keli ulkona. Aurinko paistaa. Plussan puolella hieno päivä, lämmin päivä. Mut ei mitään, hei, näihin kuvia tunnelmia. Jos tulee jotain mieleen, että mitä ruokia voisi maistella ja tehdä, niin pistäkää ihmeessä kommenttia. Mut ei mitään, näihin kuvia tunnelmia, se on moro!